Videotiedostot on tyypillisesti hyvin suuria tiedostoja kooltaan ja siksi niiden lähettäminen, opetusvideon lähettäminen opiskelijan sähköpostiin tai kännykkään saattaa olla huono idea. Ehkä lyhyitä videoita voi jakaa, mutta parempi vaihtoehto on kuitenkin laittaa videot esimerkiksi YouTubeen tai johonkin muuhun palveluun, josta opiskelija sitten tämän videon katsoo. YouTubeen sä tarvit oman kanavan, jonka perustat sinne, ja sieltä löytyy vaihtoehtona sitten tämä YouTube Studio, joka näyttää tällaiselta. Täällä on tämmöinen kohta kuin luo. Ja sitä kun painetaan, tulee vaihtoehto lataa videoita. Ja nyt tähän näytölle yksinkertaisesti vedetään MP4-muotoinen videotiedosto. Ja näin se lähtee siirtymään. Ja valitsin väärän tiedoston ilmeisesti. Ei kyllä, tämä on oikein. Ja sen jälkeen muutamat perustiedot, otsikko, kuvaus, niin voi kertoa jotain videosta, soittolista, mille soittolistalle, ikään kuin vähän niin kuin omaan kansioon, mille sivulle omalla YouTube-sivulla tämän haluaa menevän. Ei ole tehty lapsille. Täällä on lisäasetuksissa on tällaisia vaihtoehtoja, joissa voi valita, että onko tämä kaikkien kopioitavissa Creative Commons vai tavallinen YouTube-käyttölupa ja muuta tällaista. Painetaan seuraava ja seuraava. Ja sen jälkeen täytyy valita, onko tämä tiedosto yksityinen, piilotettu, julkinen. Julkisen näkee kaikki. Piilotetun näkee vain ne, joille sä jaat tämän videolinkin. Ja kummin tahansa valitsetkaan, niin sitten lopulta tallenna. Siirtää sut tähän näyttöön, josta voit kätevästi kopioida tämän videolinkin ja jakaa tämän linkin opiskelijalle. Tämän hyvä puoli on tietenkin siinä, että opiskelija voi sitten itse valita, millaisella resoluutiolla se katsoo tätä videota, kunhan se on tehty tarpeeksi korkealla resoluutiolla, ja se taittuu sitten kännykkään niin kuin taittuu. Ja opiskelija voi muitakin valintoja sitten siihen tehdä. Hän voi kommentoida tätä videota, jos olet sallinut sen näissä asetuksissa. Ja YouTube-studiossa voi sitten tehdä vielä erilaisia muutoksia näihin videoihin ja poistaa niitä ja näin poispäin.